Mitäs teille kuuluu? Ei mitään. Ihmeellistä. Ihan. Lentoasemalle menossa. Joo. Näinpä. No mites sinne Jyväskylään muuta kuuluu? Ei sinne mitään ihmeitä. Se ei onneksi kuulu sinne. Ei onneksi. Joo. Kyllä. Saatana, pitäisikö sitä kahvi laittaa tippumaan? Minä en juo kahvia, mutta laita sinä itsellesi. Ihmeessä kahvi tulee. Mitä, et juo kahvia? En juo. Saatana, tule tänne kuule viikoksi opiskelemaan elämää viherrahon seurassa, niin jo vaan rupee kuule viina ja sorpus ja kahvi maistumaan. Eikä se viina vois maistua kyllä. Niin. Et sä vaan kattele kuitenkaan, kun mä oon kännissä. Niin ei sit tiedä, mä työnnän ton mikrofonin sulle kouraan, niin rupeet juttelemaan. Saatana. Tähän näin, saatana, mukavuuksia. Näihin kuviin.